se olisi mun mielestä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tää on tällainen vlogityylinen puintivideo. Ja nyt on kello noin 15. Ja aloitetaan puinnit, tai mennään puimaan vasta nyt. Siellä ei vieläkään tuule yhtään. Aurinko on kyllä paistanut koko päivän, mutta siis yökaste ei ole lähtenyt. Ja mennään puimaan ohraa tuonne. Tässä on sillä aikaa, kun mä oon sairastanut koronan ja sitä ennen olin tuolla metkoilla ja näin, niin en ollut puinnella, niin tuolla on jonkin verran hernettä ja tuossa toisella puolella näköjään tuossa on ohraa sitten tuolla kärryllä. Niin otetaan nämä kärryt pois kyydistä. Ainakin iskä sanoi, että siellä olisi hernettä. On siellä varmastikin, mutta näin siellä. Siellä on hernettä ja mä tiputan ton kärryn ja mennään puinneille. No niin, oltaas sitten tässä matkalla pellolle. Tässä onkin meidän tää kotopelto. Sitten herneet on jo puitu on sitten siinä ja mennään tuonne perälle sitten tuonne tää puimurista. Mä sitä automaattiohjausta siihen ajan vielä viimeisen päivityksen. Se pitää kalibroida. Mulla menee siinä varmaan joku aika, kun mun pitää vähän ajaa niin kuin tavallaan silleen 3 kertaa edestakaisin ja sitten mitata ne, tai minkä kokoiset palat siihen jää väliin. Tehdään se niin kuin kalibrointi vielä tuolle pöydällekin sitten, että kun se on nyt niin kuin kalibroitu, että niin kuin renkaat menee oikeaan, mutta kun se sitä ei ole vielä kalibroitu, että ne niin kuin se tietäisi niin kuin pöydän sijainnin tarkasti. Niin tavallaan seuraavaksi tehdään sitten se, että se sitten myös ajaa oikein. Muutenkin kun tavallaan renkaat, se ei tarkoita, että renkaat menee oikein. Tavallaan se sillä ei kuitenkaan, että puimuri menee oikein, että kun se ei ole ihan täysin keskellä se pöytä. Et sitten jos olisi ihan täysin keskellä se pöytä, se helposti taas sillä lailla, että sitten ei tarvisi olla enää kuin leveys oikea. Mutta se ei ole tuo mallin sampos ja tuo mallin pöydässä, niin se ei ole keskellä. Pääkameralla, mutta nyt on tällainen vlogityylisempi video. En tiedä,
näkeekö sinne säiliön oikein mitään, mutta näkee vähän huonosti, kun on tuo ikkunatiili kanssa, vaikka mä just puhdistin, niin mutta mä vaan pyyhkeellä, kuivalla pyyhkeellä ja sillä viisiin. Ja sitten tuolta siinä oli vielä semmonenkin seikka, että tuolta meillä ei ole se luukku auki, vaan sinne on menty flexilasit tuonne kattoon. Niin sillä koitetaan saada. Katsotaas nyt. Jännitetään, miten automaatti vetää. Se vetää ihan ensimmäistä kertaa. Eli me jätän tuohon ensin yhden välin. Sitten seuraavaksi tuolta käännetään, kun on tyhjä se vatti tänne päin. Jätän yhden välin ja verrataan niiden välien kokoa. Ja sitten sillä kalibroidaan pöytä. On varmaan jää väärän kokoinen varmaan jää, mutta tuota saatiin muuten rokkaamaan kyllä. Ainakin toista, ainakin tällä hetkellä. So far so good. Nyt mä tarvisin mittaa ja mulla ei ole mittaa, mutta tämä näyttää kyllä isommalta kuin tuo toinen aika paljonkin paksummalta, että on siinä kalibroitavaa näiden pitäisi olla. Tää on nyt niinku virallisesti vasen puoli, eli tosta on menty ja tosta on tultu. Eli kummallakin puolella tää on vasen ja toi on taas kummallakin puolen. Toi on tällä katsottuna oikean puolen mainen kummallakin puolen. Ja tosiaan niiden pitäisi olla samankokoisia ja sitten sinne niiden erotus, sillä säädetään se tavallaan oikeaksi. Niinku ne niinku säädetään offsettia suuntaan tai toiseen ja sitten kun ne mätsää, niin sitten säädetään vain niin pöydän koolla se loppusäätö ja sitten on säädetty kunnossa. Ja ei kuulkaa nyt sitten tuota, tältä päivältä ei ole mittaa mukana, ei saada kalibroitua sitä. Ja vajalla kuormalla mennään tältä päivää kotiin, vaikka onkin kuivaa tavaraa, mutta tuota, tällä hetkellä vähän huonosti pitää kuivaajat. Siellä on vielä vähän tosiaan niitä herneitä, jotka kuivataan ja täältä on puitu nämä kaikki ja no mitään näistä ei ole vielä, mitä tästä nyt on puitu siis, niin mitään näistä ei ole vielä kuivattu, niin kärryillä ei ole ihan hirveästi tilaa. Mä en tiedä kuinka pellot kantaa, että varmaan kyllä Scaniakin voi käyttää, että kyllä varmaan huomenna pääsee puimaan enemmän ja kuivaa on ja keliä nyt näyttäisi olevan, niin ei tähän nyt sillä lailla mitään hätää ole. Et mä varmaan sammutan puimurin nyt tota tähän ja sitten huomenna ensimmäisenä sitten kalibroimaan nuota ja sillä lailla. Mennään varmaan tällä vajalla kuormalla nyt kotiin, koska mä en viitti puida noita, kun mä en voi mitata noita, vaikka siihen toisessa vähän mutkittelisin puimurin, mutta mä otan siitä vähän keskiarvosta mitä saadaan vähän kalibroitua se edes sinne päin ensi alkuun. Ja tota tonne ja ihan pieni tynkä tonne. Tuli taakse ja tota sillain, niin en mä tiedä, tältä päivältä tämä oli tässä, mutta tää video ei pääty tähän, koska mun mielestä matskua ei ehkä oo vielä niin paljon, että mennään, tää video jatkuu, mutta multa tältä päivältä, tältä osin tämä homma tässä, mä menen tulla tuon kärryn kaa kotiin ja toki voi kipata sitten kuivaajaan, että tuolla saa yli toisin kuivaajan täyteen. Tästä tuolla menee melkein meidänkin omaa. Ei nyt ihan vissiin tuu kuivaajallista, mutta kyllä on nyt tyhjää kai jo. No joo, päivä kaksi olisi sitten käynnissä. Siinä on ensimmäinen kuorma nyt puitu. Automaattiohjaus on tuota saatu tuohon. Et se nyt vetää tätä ihan nätisti, katsotaan tämän nätisti ja nätisti. Vissi jotain kalibroitavaa, mulle tuli sieltä Kiinasta siitä vähän lisävinkkiä kautta näin, mitä sille vois vielä tehdä, kun laitan täällä kierrokset koneisiin ja nää pakkia. Päästään tästä ilman, että kolohitaan tota kärryä eikä traktoria. Nyt saatais kuvattua, mä halusin odottaa tämän päivän
paljon kuvauksia siihen asti, että toi toimii toi automaattiohjaus niin kuin jokseenkin. Se vähän lataa jonkin verran kauan jostain sitten, kun tuolta laittaa kontinua. Ja mä teen silleen, että mä voin ihan ensin ihan pikkasen hetken aikaa itse. Sitten mä laitan tosta. Data loading. Liisa lakkuu ajamaan, alkaa ajamaan itse. Se vähän hakee linjan. Mistä pitää ajaa ja sitten siinä itse. Tässä voi nyt sitten itse, mulla on nyt kummatkin kädet tässä kameralla. Toinen pitää sitä ja näin niin tota ihan pimeä täällä, mutta täällä on mut aika hyvä valo meille. Niin tota tällä viisiin. Siinä se ajelee nyt itse. Se voi välillä mennä manuaalitilaan niin kuin silläkin lailla, ettei tähän ole aivan pidä hypätä puimurista pois ja näin, niin sitten pitää vaan laittaa tuosta uudestaan päälle. Mutta se tekee sitä nyt vähemmän, niin traktorillakin se alkoi tehdä silloin sitä enemmän, mutta se oli se urakkanuppi. Se on otettu pois, se on tuolla lattialla ja näin, mutta näin niin aika nättiin vetää, että välillä vähän niin kuin nytkin meinaa, melkein meinaa jäädä, mutta ei jää. Mutta hyvin rajoilla menee, niin kuin suorastaan oikein nätisti, että tai huomio on, että nyt taas sitten onko joskus se tekee näin, mutta enemmän näin päin, että se jatkaa sitten vähän. Et se ihan pikkasen seilaa vielä turhan paljon. Pienet hienosäädöt, kun se tampuu nöyrimistäkin, niin pienet hienosäädöt vaan. Voi tässä nyt blokata samalla kun mä katson tätä, niin ei tarvitse tuota ohjaamista. Aika niinku vapaa niinku tunne puida. Kun ei niinku tarvi tuota ratin pyöritystä tehdä ollenkaan. Mä oon tehnyt sen tuolla kurve, eli mutkittelevalla. Mä oon niinku tallentanut sen niinku matkiin nyt, miten mä oon itse ajanut periaatteessa. Ja mä oon nyt mennyt tossa niinku toi edellinen jälkikin on mustaa, niin se on ajanut sen itse tuo edellisen. Sitä edellisen mä taisin rekordaa. No nyt siihen jäi ihan pikkasen. Se on päätä kyllä. Joo, mut se näki tossakin, että sinne jäi. En tiedä miksi se teki tommosen. Siellä on vähän niinku tuolta näkee tommonen heikko välillä. Mutta tota, nyt toiseen suuntaan. Vähän turhan paljon. Se voi olla, että se toimii paremmin se niinku suora. Niinku se suora mode. Straight line. Suora viiva. Mulla on muuten nyt englanninkielisellä tuo, kun mä oon niitten Kiinan päässä olevien kanssa niin paljon tässä jutustellut, mutta tuota ei siinä sen kummempia. Tää on tällaista, kuulkaa. Nyt sitten tämä automaatilla ajaminen ja vähän pientä hieno sääntöä vielä, niin kyllä me tää saadaan oikeinkin mallikkaaksi. Tää on jo varmaan tällä säädöllä taas vähän. Sit mä haluaisin vähän itse ohjata tuossa. Sitten sen saa tolleen noin niin itse ohjattua, jos se alkaa näyttämään, niin kuin, että jättää turhan paljon. Se vähän tosiaan tolleen meinaa seilata. Tykkäisin, että ei sitä tarvisi. Jos kestää vähän tosiaan kauan aikaa jostain, että nyt tällä softaversiolla, että se ottaa ton omiin käsiin. Mutta tota, joo, kyllä se siitä oikein hienosti. Näin kuviin näihin tunnelmiin se kiittää kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa, jos ei nähdäänkään. Se olisi moi.